Siinä mulla läskitaulukko. Siinä näkyy kuinka paljon kaloreita on palannut koko reissun aikana. Alkaa eka olla takanapäin ja äsken leiri on lähtenyt hyvin liikkeelle. Mä aion dokumentoida tätä hyvintä. Mulla on sykemittari mukana ja se näyttää vieläkin 160, vaikka on vähän levännyt. Lähtiessä paino oli 82 kiloa suunnilleen ja vyötärön ympärys 91 senttiä. Saa nähdä mitä terveellistä tää perokalastus on. Vaikka tarkoitus onkin vähän testailla mikä tämä energiakulutus tämmöisellä kalastusvaelluksella on, niin pääasia on kuitenkin kalastamisessa. Tää mesta on tällainen, tai nämä mestat, missä mä kävelen, niin nämä on kaikki pieniä lampia täynnä. Niistä sitten katsotaan, onko kalatkin pieniä vai vähän isompia, vai saako mitään sitten. No niin, nyt mä oon viimekin päässyt tämmöiselle veneelle lammelle, nimettömälle täällä jossakin tuntureiden keskellä pienen tarpumisen jälkeen. Tarkoitus olisi kokeilla ihan lyhyellä heitolla syvä- ja matalan rajan, mikä tuossa näkyy. Se on 1,5–3 metriä, 2–3 metriä tuosta rannasta, niin sitä pitkin pienellä mustalla pintaperholla K14 pintaperholla ja Afsman 0-luokan vapa taas vaihteeksi. Ja tässä periaatteessa voisi tästäkin jo saada kaloja, mutta se nyt varmaan vähän liian tuuria. Mutta heittojen ei tarvitse olla pitempiä. En tiedä näkyykö ne kameraan, mutta näin. Mutta tällä tyyliin jatketaan vähän aikaa ja katsotaan, olisiko tuossa isompia kaloja.
Nyt sattui reissu ensimmäinen haaveri. Vedin naamat tossa. Se on vähän sama juttu kun juoppa suojelee pulloja, niin näköjään perhokalastakin suojelee vapoja. Että pieni jälki tuli tonne, mutta Winstoni kestää. Sillä pystyy hyppäämään vaikka seivästä. Mutta tää tekee nyt sen, että tähän jäädään ja nyt mennään uimaan, peseytymään hiat ja nää bloodekset ja katsotaan mikä toi vaurio oikeesti on. Nyt odotetaan innokkaana ruokaa. Mies on huolettu. Sellainen 5 sentin vekki oli. Mutta ei ollut kuitenkaan niin paha kuin miltä näytti, kun veri oli hyytynyt siinä. On käyty uimassa ja pesty vaatteita. Sää on mitä mainioin, semmonen pikkunapakka tuuli on, mikä on hyvä. Pysyy toi itikat poissa. Ruokana on taipaataa, mihin tulee maustaksi vähän kookosmaitoa. Sitten siellä on kuivattua jauhelihaa. Ja sitten pintalle pistää vielä vähän tuommoista juustoa, sveitsiläistä juustokeittoa ihan niinku juuston omaisesti. Niin kyllä tää tästä lähtee. Hyvä fiilis on kuitenkin vielä. Nyt on tässä missä tää telttapaikka on, niin tällä lätäköllä nyt sitten edelleen 0-luokan vapaa ja olen laittanut tällaisen kumijalkavaaksia. Katsotaan mitä tapahtuu, mikä tää kalatilanne tässä on.
Kylläpä se on kala syönnillä. Joka heitolla tulee. Tää on sama minne heitto. Nyt on ensimmäinen kokonainen päivä paketissa. Pikkuhiljaa. Tässä kirjoittelen statistiikkaa ylös, miten tää on mennyt. Eilen oli aika tiukka tuo siirtyminen kellon mukaan, niin ollut maksimisyke 191 ja keskiarvokin 145, mikä on aika paljon kävellessä. Et kaloreita meni tuolla ukkonen. Kaloreita meni 2045. Ja tänään sitten saman verran meni kaloreita, mutta keskiarvosyke oli 122 vaan. Muuten mennyt ihan hyvin päivä. Kalaa tuli ihan sutkot hyvin. Ainoa miinus oli ehkä noin naamat, mitä otti tuolla, ja käsi on vieläkin, siis se on vähän turvannut tosta, mutta toimii kumminkin heittokäsi, niin ei ole mitään ongelmaa. Huomenna olisi tarkoitus, saa nähdä mikä toi sää, mutta huomenna varmaan vähän pidempi siirtyminen. Toinen mahdollisuus olisi jäädä tähänkin, mutta kun noita kaloja nyt tuli jo sen verran, että ei viitti varmaan enää samaa paikkaa sitten pommittaa hirveästi.
Nyt alkaa olla kävely tältä päivältä. Tää onkin oikeastaan ihan pommivarma uimakeikka taas. On 30 astetta lämmintä. Ollut koko päivä ja sitten kello vielä 3250 kaloria mennyt. Nämä on noin perhana mäkäräiset syönyt. Mut muuten ihan hitaasti tuli, mutta ei ehtinyt paljon kalastaa. Muutama selvä kalajärvi tossa nyt olisi ollut matkalla, mutta nyt tosiaan teltta pystyy ja sitten uimaan ja yritetään saada taas jäsenet kuntoon. Kyllä teki uiminen hyvä. Vähän sama kuin kävisi kylmällä lonkerolla kuumana kesäpäivänä. On kätevästi vaatteet päällä kun uini. Saa huudeltua näitä letjutkin, mitkä on kyllä aika hikisiä. Taidan vielä käydä kyllä uudestaan uimassa. Aikamoinen hellepäivä oli. En muista koskaan se ollut näin kuuma. Ei varmaan koskaan täällä Lapissa. En muista koskaan viimeksi Jäppisen poika uinut noin innokkaasti. Kyllä pitää aika pitkälle taaksepäin katsoa elämässä. Vesi on tosi lämmintä. Kalastuksellisesti ollut aika surkea päivä. Aamulla nyt pari kalaa tuli. Tuo laitakko mihin nyt pääsi, niin se on iso kuin mikä ja matalat rannat. Nyt oli vaan jotenkin ei jaksa oikein tohottaa. Huomenna sitten taas samanlainen ruttasu, että huomenna nyt ei hirveästi ehdi kalastaa, mutta sitten onkin lepopäiviä ja pitäisi olla puroja ja kaikkea muuta sitten. Pääsee harrastaa sellaistakin pitkästä aikaa. Joo, nyt meikäläinen painaa nukkumaan. Että pitäisi joskus kokeilla tätä yökalastustakin, mutta aina jotenkin toi uni vie voiton. Niin se sade yllätti retkeilijän sitten. Vähän mä ihmettelinkin, että miten tää nyt näin on mennyt, mutta ei se mitään. Keskitytään sitten ruoantekoon. Tänään siirtynyt jo. Kuitenkin ehti kävellä se 7,5 tuntia. Oli ihan törkeä hyvä sää sitten. Taisi leiri pystyä ja rupesi miettimään vähän, että kerrankin kunnolla vähän kalastaa sen saman tien rupesi satamaan. Mutta
Kyllä se tästä, kaikki vattut on kuivannut. Eli ei ole mitään hätää käytännössä. Vähän on itikat päässyt nirasemaan tossa kun sortsit jalassa. Toinen jalka vähän tai ihan saman näköinen. Nyt kun tuo sade meinaa pilata nämä peijaiset oikein kunnolla, niin keskityn nyt tähän ruokapuoleen. Mä aion tehdä tuollaista tai-henkistä pataa, niin tulee kuivattua kanaa, broileria. Ihan tolkuttoman hyvä. Maistuu näinkin ihan hemmetin hyvälle. Näytän niitä eka tonne. Sitten mä laitan mausteeksi kookosjauhetta, kuivattuja sipuleita ja vähän kokaa piristämään iltaa. Spicy black pepper, täällä jotain maustetakin saa hyvin mukaan sinne. Ja no MSG. Mitä se nyt sitten tarkoittaa? Tää alkaa olla kanat ja sipulit aikamoista velliä. Aika laittaa nuudelit sinne. Ei vitti koko pussiin laittaa. Muuten vähän liikaa. Sitten laitetaan sinne vielä kookosmaito. Ja sitten vielä nämä kokan mukana tulleet mausteet. Siellä oli kuivattua vihanneksia, niitä mä haluan. Laitetaan nämä muut seasoning. Näyttää lupaavalta. Tulee ainakin tuhti satsi. Sitten sekoitetaan ja toivotaan parasta. Nyt rupeaa olemaan soppa valmis. Mikä soppa? Pata. Aika paljon sitä näköjään tuli. Ei muuta kuin syömään. Pinnalle vähän juusto. Sveitsiläistä juustokettoa niinku. Tää simuloi oikeata juustoa. Se on siinä. Sitten kun pikkasen jäähtyy, niin sit meikäläinen syö oikein kunnolla. Äärimmäisen hyvä. Muistakaa rakkaat kanssavaeltajat, muistakaa kuivattaa kanaa. Älyttömän hyvää. Grillatusta broilerista siivuja ja uuniin miedossa lämmössä. Ihan hyvät maustut, vähän suolasta, mutta mä tykkään suolasta. Hikilaiskan syödessä. Sinne meni koko satsi. Nyt on vatsa ihmeessään, mutta oli se varmaan ihmeessään tuossa päivälläkin, kun kolkutteli vaan selkärankaa koko ajan tuossa matkan aikana. Mutta nyt toi on sää taas vähän rauhoittunut. Katsoo tuossa, kun toi ruokaklimppi mätkähtää tonne paksusulle pohjalle, että jos jaksas lähteä sitten heittelemään vähän pikkusia karvapalloja veteen. Oho,
Kylläpä elämä on mahtavaa. Vieläkö joku tiskaisi? Vihdoinkin päästy kalastamaan taas. Tässä on tämmönen pieni järvi, johon laskee tuohon puro. Otetaan pikkuhiljaa tästä tavallaan sinne purolle päin, Yläjoksun päin. Niin kakkosen vavalla ja iso musta perho. Katsoo, olisiko tässä aikaisemmin jo joku sintti. Nonni, takaisin teltas. Vaikka oli vähän nihkeä, myrskyinen ja tuulinen päivä, niin päästy saaneeksi vähän kalastamaankin. Oli kyllä tosi tiukassa kala, vaikka aika paljon kalastikin. Tietysti aika paljon meni aikaa noihin videosysteemeihin virittelyynkin, mutta silti normaalisti tässä tällä kalastuksella olisi ollut paljon parempi tulos. Kuitenkin nyt sai kalaa vähän tässä, parhaat palat perussettiin pernamuusilla ja kyllä se siitä. Huomenna pitää, jos on vähän parempi sää, niin tehdä vähän pidempään reissuun. Ehkä tuolta löytyy jostakin joku parempikin kolo. Muusii vielä vähän voita ja se saa sulaa sinne ja sitten äkkiä vielä lämmitetään kala tosta. Ja sitten vielä suolaa kumpaakin. No, hienoa merisuolaa. Katsotaan vähän toisesta kamerakulmasta, miltä se näyttää. Vähän tekniikkakin näkyy. Noin.
Sitten kun kala on lämmintä, niin tuupataan ne tonne muusin sekaan ja siinä meillä on valmis vatkuli retkeilijän syötäväksi. Ja sitten kun ruoka on jäähtynyt niin vähän, niin ei muuta kuin vatkulia huuleen. Tämä on loistavaa. Thumbs up. Vähän yöraporttia. Just tulin tuolta purolta kalastamasta. Vähän oli nihkeetä, mutta haaste on nyt jätetty. Nyt koska oli niin paha mieli melkein tuli, niin pakko tehdä vähän kaakaota. Ja nyt kun on ollut lämmintä ja vielä kun on ollut lämmintä, niin on ollut voin kanssa vähän ongelmia. Mutta nyt kun on edelleenkin lämmintä, mutta on pilvistä, niin on saanut voin elvytetty. Siinä on void. Se on vielä ihan itse asiassa tällä hetkellä erittäinkin mehukkas kunnossa.
kaakaon tekoa ja tollasta. Pakko päätessä, kun tuo vesi on niin tolkuttoman lämmintä, että kaikki isommat kalat on jossakin tuolla järven syvänteessä. Ja huomisen tavoitekin on sitten lähteä kaivamaan niitä sieltä jostakin, missä ikinä ne onkaan. Mutta nämä järvet, mitä tässä mä näin matkalla, kun tulin tänne, niin ne oli kaikki tosi matala rantaisia, että vaikeita tulee olemaan, mutta eipä sen helppoa tarvi ollakaan. Nyt kaakaota huulee. Mulla on tässä tämmönen näkkäritesti. Mulla on ylhäisten näkkileipää voilla ja sitten on pirkka, mikä liää ruisnäkkileipä. Ja voin sanoa näin, että näissä on kyllä aika suuri ero. Tää on ihan tämmöstä uimapattia ja mä on tosi tykkyä. Voittaja ei ollut pirkka. Tuo päiväinen ruoka, minkä mä teen, niin rutkuttaa ihan törkeästi. Koko ajan tulee sellaisia pierroja, mitkä on aika sellaisia kosteenoloisia. Täällä nähdään, mikä mua odottaa aamulla, kun housustako herää. Mut nytten kaakon pariin. Niin näitä piti syödä tälleen niin kuin ennen vanhaa pikkusena. Kuka tässä nää kaviaaria kaipaa? Esitys on päättynyt. Kello on 10 aamulla. Koko yön on satanut ihan sikana. Aivan törkeä tuuli. Nyt katsotaan vähän mihin tämä meikäläisen matka nyt sitten menee. Oho, sen verran pyörin tuossa yöllä, että pipoa. Nyt on oikein vähän pysyy mainostus kunnossa. Jep. Parin päivän on tämmöiseen kyllä varaa, mutta sitten ei ottaa pattia, jos hirveän monta päivää nyt teltas kykki. Ei siinä muuta, mutta tuolla ei todellakaan videokamera käy tuossa sateessa. Jep. Aika hillitön tuuli, että jos se olisi läskenyt tässä teltassa, niin en tiedä miten kestäisi teltta paikalla. Tää päivä nyt menee kyllä näköjään näin. Ei voi mitään. No niin, nyt on aseet viritetty. Piti ottaa vähän tämmöistä herkempää settiä mukaan, että kun tuuli on tyyntynyt ja tässä nyt parin päivän
tauon jälkeen varmaan vähän kalastamaankin. Ja viritin tuohon toiseen. Eilen oli ihan selvästi liian hitaasti uppoava siima, niin pisin tähän toiseen kolmosuppoava. Pääsee vähän paremmin ronkkiin noita kraatereita. Ja tää on tietysti pelkkää pintaperho hässäkkää varten. Tarkoitus olisi mennä tuohon johonkin lähijärvelle. Tänään piti mennä kauemmaksi, mutta ei taida enää ehtiä eikä jaksaa. Ei muuta kuin kalastusmatka käyntiin. No 10 kilsa kävely. Päädyin tämmöiselle pienelle metsälammelle. Näkyy olevan pilkkivapoja ja nuotiopaikkoja. Että toivotaan, että ei ole ihan ryöstökalustettu puhtaaksi tätä mestoa. Taktiikka on seuraava. Toisella vapaalla laitetaan ison streamerin, mikä löytyy. Toisella sitten pintaperho. Katsotaan sitten miten toimii.
Ja välillä kokeilla pintaperhoa taas. Jos kuuluu tuommoista ääntä. Siinä on tatteja. Huonokuntoisia, mutta tämmöisenä ryppäinä niitä löytyy. Sieniretken satoa. Periaatteessa niinku syötäväksi löytyy 2 erilaista sientä. Tatteja, joista suurin osa on kuivuneita tai mätiä, mutta nämä pienet mitä löytyy on vielä hyviä. Sitten on toinen sieni, mitä mä en tiedä mikä tää on. Sen takia mä en syö. Mutta näistä tateista näkee sen, että nämä on tosi tymäkäs kunnossa ja nämä on todennäköisesti punikkitatteja. Näitä mä uskallan syödä sen verran itsekin tietää. Kunnon punikki maistuu aina. Sitten tästä toisesta sienestä. Tää on, kun täältä rapsuttelen, niin täältä tulee maitia tai miksi sitä nyt sanotaan. Se on tän näköinen. Ja tatteja mä otin kalaa varten kunnon satsin, että näin paljon mä en syö, mutta tästä saa rakattua parhaat pois päältä. Kalaruuan tekoa. Kalat mä oon jo ehtinyt paistaa. Sitten tulee sieniä, taimenta. Mitä on tossa noin. Metsäsienikastiketta ja perunamuusia. Merisuolaa siitä. Nyt rupeaa vesi kiehumaan. Saman tien noin tuohon
takas lämpenemään ja muusit sinne pistetään nyt kokonaan, kun on vähän nälkäinen. Tuli vähän metsää mukana. Se tekeytyy siellä ja kun mä oon laiska, niin mä laitan metsäsienen sinne mukaan. Tulee tommonen mummon metsäsieni muusi. Noin, siellä on muusi odottamassa. Heti kun nää on lämpimiä, niin ei muuta kuin ääntä kohti. Tiukkaa tekee. Onpas pimeän näköinen ruutu. Olen päätynyt tämmöiselle pienelle lammelle ja ajattelin nyt eka kokeilla tätä kaustunutta viimeisiä päiviä vetelevää vaaksiasjutskaa ja sen jälkeen, jos ei siihen kalauta, niin sitten nymfiä. Ja sitten vielä lopuksi ihan streameriä tonne niin pitkälle kuin pystyy. Tarkoitus olisi niinku kalastella syvä ja matala raja, mikä tuossa näkyy taas ihan lähellä. Katsotaan miten se onnistuu.
Nyt on tämmönen väsyneen retkeilijä tee ruokaa helposti osio. Eka tarvitaan vettä. Näin. Sitten kuivattua kanaa. Onko muistanut mainostaa kuivattua broilerista? Voi laittaa oman tunnon mukaan. Sitten vaan kaasua vähän. Jes, kansi päälle ja odotetaan. Väsyneen retkeilijän tee se ruoka itseen helposti nopeasti. Se on kiehunut 10 minuuttia ja ollut vähän aikaa paikallaan. Avaa kansi. Rupea syömään. Kuuden tunnin kävelyn ja ilman ruokaa, niin aikamoisen hyvältä maistuu juustopasta kanan suikaleilla. Nyt on selvästi reissu kulminaatiopiste. On fyysisesti ja henkisesti alkaa olla aika puhki. On ollut niin rankkoja pari päivää. Pahinta tässä on tää lämpö. Täällä on tosi kostea ja lämmin. Kävelee, niin on niin tolkuton hiki koko ajan. Sitä ei millään kestä. Tässä on taas päätynyt tämmöiseen Ylänkojärvelle. Niin kuin näkee, on ihan tolkuttoman tyyni. Tääkin on vaikka tää tämmönen onneton pieni lätäkkö, niin täälläkin on kaloja. Satuin saamaan yhden tossa hieman erikoisestikin, ehkä oli uppoava siima ja tommonen klinkhammer, missä oli fuomi tappi siellä. Pystyy hyvin ryömittää pohjaa pitkin. Sinänsä surkuhupasaa, tai en tiedä miten surkuhupasaa, mutta oli todennäköisesti reissun isoin taimen otti siihen viritykseen. Sekään ei tietysti kameralle taltioinut, kun kamera oli muissa hommissa. Tästä piti tulla huikea kalastusvideo, mutta sää ei nyt sit kuitenkaan suosinut. Tässä säät on ihan hyviä, mutta toi veden lämpötila on kyllä yllätys, että elokuun puolen välin jälkeen ja täällä uiskennellaan, että sellaista ei ole kyllä koskaan käynyt. Katsotaan, jos vähän lepää jaksas vielä lähteä kokeilemaan vähän tätä lätäkköä, että sattuisi saamaan toisen kala. Toivottavasti tosta ei tule sadetta.
pirun vaikeaa kalastaminen. On niin järjettömän tyyntä. Tässä ei millään Ja tietysti tää lämmin vesi. Ja täällä vaikka näyttää, että on kylmä, kun on kaikkea vehkeet päällä, mutta nää itikoiden takia täällä on aika äkäisiä ötököitä. Mut minkään näköistä ei oikeastaan näy liikehdintä tuossa veden pinnalla. Pintaperhoheittely on ihan turhaa, mutta mä nyt sitä teen, se on ihan kivaa. Ainoa tapahtumat on tullut tuolla upposiimalla ja siihen pintaperho, mikä kelluu, niin sitä naaraa pohjaa pitkin, niin on pari tärppiä tullut, mutta ei ole sen pahempaa ei ole tapahtunut kyllä tässä. Mutta hieno paikka kyllä. Ja kalojakin on, että tärpit on ollut kuitenkin ihan tukevia. Ihan oikeita kaloja. Just otettu kengät jalasta, niin pientä tuommoista ylikuumenemista on noissa varpahissa. Kävelen näköiset jalkat pojat. Sikapaska telttapaikka kaikessa. Ei se mitään. Ei se aina hyvin voi mennä. Pienessä huurussa taas linssi. Täällä on pikkasen kosteita. Siinä mulla läskitaulukko. Siinä näkyy kuinka paljon kaloreita on palannut koko reissun aikana. Sitä vielä puuttuu pari siivua. Mut siitä pitäisi sitten verrata vaan ja mitan tulosta ja katsoa, onko tuo nyt ollut ihan turhaa koko touhu sitten. Ryömiä pitkin pustia ja niin poispäin. Partaanikin on hieno. Oho, yllätettiin näköjään karkkivarkaissa voipurkin luota. Vaikka mä tässä voita vetelenkin, niin mä en ole kuitenkaan unohtanut tätä reissun perimmäistä tarkoitusta, oli toi
Tää on läskileiri, pitäisi päästä näistä eroon. Täällä vielä vähän joku möllöttää, mutta kyllä se alkaa jo lähestyä selkärankaa ihan hyvin. Tuossa jossain vaiheessa varmaan, no viimeistään kotona sitten vähän mittailee, että mikä on lopputulos tässä koko touhussa ollut. Mut nyt mä syön rasvaa. Ilman tätä ei laidu. Täällä on ollut ihan hirvittävä sää. Ei ole satanut niinkään, mutta se on ollut koko ajan tällainen tyyni ja käsittämättömän kostea. Täällä on nytkin joku 20 astetta melkein lämmintä. Vähänkin kun liikahtaa, niin tulee järjetön hiki. Ja sen myötä tulee se, ettei pysty mihinkään keskittymään. Ja vähän sama kuin leffossa on se, että kun pikkukaupungeissa on helleaalto vähän ennen kuin ne rupeaa tappamaan toisiaan, niin tää on just sellainen, että jos olisi nyt niin sanottu vaellustoveri täällä, niin en tiedä mitä olisi käynyt. Tää voisi loppukanettina heittää tästä reissusta, että oli yksi vaikeimmista kyllä pitkästä aikaa. Tuolla kun tänään rämpi polvia myöten mudassa, niin ajattelin, että menee kyllä pitkä aika ennen kuin seuraava kerran tulee tänne. Mutta nyt kun katsoo tästä tätä iltaa tässä näin, niin ei tämä nyt ihan hirveän hullumalta kyllä vaikuta. Kalat on ollut pääasiassa pieniä, mutta niitä on sentään tullut. Ei nyt aina tarvitse olla ennätyskaloja. Tärkeintä on se tapa, miten ne saa ja millä ne saa. Saa nähdä. Yleensä hyvän reissun tunnistaa siitä, kun paluumatkalla suunnittelee jo seuraava. Että huomenna kun ruttasee vielä 15 kilsaa tosta pääsee pois tonne. Et saa nähdä, kiinnostaako siinä vaiheessa suunnitella mitään. Että vai onko tiedossa seuraava lomamatka joku Roodoksen Nakuranta tai jotain muuta vastaavaa. Joo, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Toivottavasti nautitte maisemista ja seurastani. Nonni, se reissu oli siinä. Singani tänne vielä tekemään tätä lopputilin päätöstä. Oli pakko tulla tänne ulos sateeseen, ettei tule liian rankkaa laskua. Tuossa on toi tuttu tommonen ropina, niin on hyvin kotoisa olo. Paino tippui vähän vajaa 4 kiloa ja vyötäröt lähti vähän vajaa 4 senttiä, että melkoisen terveellinen harrastus tää, tai ainakin laihduttava harrastus tää perokalastus on. Että sitten kun teilläkin emäntä rupeaa ensi kerran vähän narisemaan, että vois vähän vähemmän kalasta, niin voi vetoa tähän terveysvaikutukseen. Että tää on parempaa kuin kunnon jumppaa. Että hieno reissu oli, mitään en vaihtaisi. Ehkä pari välipäivää olisin ottanut lisää, niin olisi jaksanut paremmin kalastella, mutta loppulomaan mä luen sitten venäläistä kirjallisuutta ja yritän löytää vastauksen siihen kysymykseen, että minkälainen ihminen suunnittelee itselleen sellaisen kalastusvaellusreitin, että ei jaksa kalastaa. Ehkä se löytyy vastaus kirjallisuudesta.